Heippa! Mulla on tänään pikkujoulut ja mulla oli tässä nyt hetki aikaa itselle. Mä ajattelin laittaa naamani valmiiksi ja ottaa teidät mukaan tähän prosessiin. Elikkä aloitetaan. Ja mä käytän nyt vaan näitä Avonin meikkejä tässä. Että nää on ihan täysin nyt Avoneilla. Siveltimiä saattaa olla muitakin. Ja mähän on Avonin paletit laittanut tällaiseen magneettiseen palettiin. Eli mä oon kaivannut nämä irti niistä ihanista luomivärinelikoista ja laittanut ne sitten tänne. Ja tässä on, olikohan mulla 9 palettia vai kuinka monta mä niitä särjin, mutta nämä löytyy kaikki siis Avonin paleteista. Ja nyt mä en valitettavasti sitten voi noita värejä muistaa ehkä ulkoa, mutta Avonin ovat kaikki. Ja aloitetaan tällä, mulla on tää Extra Lasting meikkivoide. Sävy mulla on nude. Ja kasvoilla on kosteusvoide laitettuna ja ei sitten muuta. Ja mä ensin laitan tätä täältä vaan ihan näin. Laitetaan vaikka tuon verran ja sitten katsotaan, jos tarvii lisää, niin lisäillään sitten. Ja mä yritän nyt, että mä en hirveästi tätä sitten niin kun editoi, koska sitä on pyydetty, että tai monet tykkää, että mä höpöttelen tässä samalla, niin mä nyt sitten yritän höpötellä. Ja meillä on ihan, että siskon kanssa vaan lähdetään ehkä käymässä jossain, että miehellä on omat pikkujoulut ainakin johonkin saakka iltaa, että ehkä me sitten kohdataan tuolla Lapuan yössä jossain vaiheessa, mutta nyt aluksi ainakin sisko tulee meille ja mennään sitten ihan ehkä kahdestaan aluksi. Niin, tää peitevoide oli tosiaan Calming Effects ja sävy on Fair. Ja tää on vähän tällään punertava, että sillä mun mielestä peittyy aika hyvin. Jos on jotain vihertävää tai sinertävää täällä silmän alla, niin tää on vähän tällaista oranssin sävystä, niin se taittaa sitten sitä hyvin pois. Sitten tämä Avonin silmämeikin pohjustusvoide, Light Beige. Mä en tiedä, onko tätä edes muuta väriä. Ja tämä on mulla vähän jo kuivahtanut tuolla reunoilla, näkyy tuollainen niin kuin halkeama. Mutta silti mä saan tätä vielä käytettyä. Eli mä otan sitä vähän tuohon kynnelle. Ja sitten mä niin kuin lämmittelen sitä näin, niin se on vielä ihan käyttökelpoinen. Ja tätä ei tosiaankaan tarvi laittaa paljon, että mullekin tuli nyt varmaan vähän liikaa tähän. Että niin kun vähempi on nyt enempi tässä vaiheessa. Että se ei jää sitten niin kun rumasti tuonne, jos siitä on liikaa. Ja mä laitan vähän tänne alaskin, koska mä vaan sinne myöskin sitten rajausta ja luomiväriä ja sellaista. Ja tää oli tosiaan Kauneus- ja terveyslehden voittaja tämä tuote, että ihan on kelpokamaa. Ja hyvin se tasoittaa, mullakin oli noita verisuonia ja kaikkia, niin hyvän pohjan antaa sitten tuolle luomelle. Mulla on vähän ehkä tulos flunssaa, mutta ei piitata siitä. Sitten mulla on Avonin NU-sarjaa oleva puuteri, mitä ei varmasti enää edes saa. Mutta mä käytän nyt tätä, koska mulla ei ollut Avonilta oikein sitten muuta tällaista peruspuuteria. Ja kevyesti tällä tupsuttelen tätä. Avonilla on tykätty ainakin se yksi peruspuuteri, mikä on mustas rasias, niin
siitä on monet kyllä tykänneet. Sitten mulla on tässä nyt useampikin vaihtoehto. Eli mulla on tää, missä on poskipuna ja sitten on tuo bronzeri ja highlighteri samassa. Sitten mulla olisi tää Luxe-sarjan aurinkopuuteri, mistä tulee vähän myöskin tuota kimallusta. Sitten olisi vielä kaksi highlighteria, eli tää Luxen Shimmer Power Rose Aura on tää nimi, tää on aivan ihanan näköinen. Ja sitten on vielä myöskin ihana tää Avon Hollywood Collectionin simmeri, että mä en ole näistä vielä päättänyt oikeastaan, että mitä mä käytän. Ehkä mä laitan vähän kaikkia, paitsi jos mä jätän tämän nyt sitten. Tää on vähän arkisempi, koska näissä muissa on kuitenkin vähän tuota kimallusta, niin pikkujouluissa saa kimaltaa. Ei tosiaan tarvi olla näitä kaikkia, jos haluaa tämän meikin tehdä, että ihan yksi tai kaksikin riittää. Mutta aurinkopuuterilla mä vähän laitan lämpöä kasvoille ja sitten häivyttelen tuota toista leukaani. Ja ihan tällaisella isolla siveltimellä niin saa sitten valmista. Ja sitten voisin laittaa vähän sen tuota tätä niin kuin poskipunaksi. Tää oli tää Luxe. Tästä tullaan myöskin tollaan kaunis kulta sitten iholle, että ei tarttisi kyllä enää tuota korostuspuuteria niin kuin normaali ihminen. Mutta mä tarvin, koska tähän pitää kimaltaa, niin mä laitan vähän vielä tätä Hollywood Collectionin tätä kimallusta ihan tähän poskipäille tällaisella höyhenen keveällä siveltimellä. Niin sillä saa tuolla se ihanan kuullon sitten tuohon poskille. Joo, jos sitten tuota silmämeikkiä. Elikkä ihan mun lemppari kynä Avonilta on tää Super Shock. Tää on gel eyeliner ja musta, elikkä geelimäinen eyelineri. Ja tästä tulee niin helposti tätä väriä ja se on niinku ihan mustaa. Että tästä oon tykännyt tosi paljon ja tää on varmaan mun, en tiedä, olisiko jopa kolmas tai viides, kyllä mä en yhtään tiedä. Ja tää ei tarvi olla ihan siisti, koska tähän tulee sitten vielä taas tuo luomiväri päälle, niin kuin mä melkein aina tupsuttelen tähän päälle vielä, että se pysyy sitten koko illan. Ja mä laitan tätä myöskin sitten tänne niin kuin tänne sisärajalle, että mä saan sitä ihan tuonne ripsien juureenkin sitten, niin näyttää sitten vielä tuuhemmilta ripset. Sitten mä otan tämän mun Avon palettini, missä on useampi näitä sävyjä tosiaan. Ja mä otan tuota tumman sinistä, koska mulla ei tässä ole ihan mustaa, mutta mä otan sitä nyt ja tupsuttelen vähän tuohon linerin päälle, että se pysyy sitten paremmin. Ja mulla on aikomuksena käyttää myöskin sitten tuota sinistä ripsaria niin, että tää sopii sitten vähän paremmin siihen. Kun on vähän sinertävä tää rajauskin. Ja yleensä en hirveästi niin kuin sinisistä tykkää, että se on enemmän sitten sellaista violettista. Mutta tällään tumman sininen kyllä ihan sopii. Ja mulla oli myöskin sininen tuo, tai tumman sininen tää, mikä tää sävyn nimi oli?
Starry Night Blue. Niin mä laitan tällä tuon alarajauksen, niin saadaan sinnekin sitten vähän sitä sinistä. Ja nämä on tosiaan ihan tumman sinisiä, että melkein mustalta sitten kuitenkin näyttää. Ja sinisten silmien kanssa tämä sininen rajaus tosiaan näyttää mun mielestä aivan ihanalta. Sitten luomiväriä. Ja mä otan, täällä on tällainen ihana simmerinen valkoinen, niin mä otan sitä tänne ihan sisänurkkaan. Ja sitten mä laitan sitä myöskin tuohon tänne kulmakarvan alle pikkasen tähän korkeimpaan kohtaan. Ja kulmakarvatkin sais jo tehdä nyt sitten tässä vaiheessa, ne vähän sitten antaa sellaista ryhtiä kasvoille. Ja mä otan tällaisen viistopäisen pienen siveltimen ja täällä on tosi hyvä kulmaväri, tällainen ihan mattainen vaaleeruskee, niin mä otan sitä ja teen sillä nyt nämä kulmat. Ja jos ootte videoita seuraillut, niin mä en oo oikeastaan yhtään paljon kulmakarva ihminen, että mä kyllä tykkään ne niin kuin laittaa, että kun tosiaan saa sitä ryhtiä sitten kasvoille, mutta mä en oikein itselläni ainakaan en tykkää niistä, mitkä nyt on muotia, sellaiset superpaksut ja piirretyt, niin ne ei vaan ole mun juttu, mutta joillekinhan ne sopii ihan älyttömän hyvin, mutta ei mulle, että mä tykkään tällaisista, enemmän tällaisista aika niin kuin luonnollisista. Sitten täällä on tällainen ihan tummempi ruskea mattainen luomiväri, niin mä otan sitä ihan pikkasen ja piirrän tänne vielä tätä häntää niin kuin vähän tummemmaksi. Tuo etuosa saa olla tuolla vaaleampi. Noin, siinä on mun kulmakarvat. Ja mä laitan vielä vähän, mä otan tätä, missä ei ole niin paljon tuota simmeriä, niin mä laitan sitä vielä tänne kulman alle. Sitten saataisiin ruveta rakentamaan tuota luomiväriä. Mä en tiedä yhtään vielä mitä väriä mä otan. Ehkä se voisi olla tuo joku tuolla violehtihtava. Tuo vihreä on myöskin tosi kaunis. Se oli muistaakseni Emerald Green paletista tai joku green paletti. Mutta tää on aina yhtä vaikeaa. Mutta jos mä nyt sitten ottaisin... Mitä mä ottaisin? Jos mulle tulee sininen ripsari, niin ehkä se voisi olla... Tuo pinkkikin olisi kyllä kiva vähän tuolla räväkkä. Mutta jos mä nyt otan tuota violettia ja mä otan ihan... sormella, että mä saan sitä niin kuin tähän sitten paremmin sitä väriä. Mulla taitaa olla kyllä jo violetti silmämeikki tutoriaali, mutta mä jotenkin en oo, mulla on melkein aina nudet tai sitten hyvin ihonväriä lähellä olevia sävyjä niin kuin silmämeikkinä. Että tääkin on harvinaista, että mä laitan näinkin tummaa. Ja vähän sitten tummempaa violettia voisi laittaa tuonne ulkonurkkaan. Täällä on tällaisia, tää taitaa olla ihan mattapintainen tämä. Tällainen, mä en tiedä oikein, tää on niinku viininpunainen ja kuitenkin violehtihtava. Mä laitan sitä ihan vähän tuonne ulkonurkkaan.
Sitten mä otan vielä häivytyssiveltimen ja otan täältä myöskin jonkun. Täällä on tosi kauniita näitä liloja. Niin voisin ottaa vaikka tuota tuosta. Ja tänne ihan häivytyssävyksi laitan sitten tätä lilaa. Ja häivyttelyssä aina lähtee vähän tuota väriä, niin mä pistän vielä lisää tätä violettia, että sitä nyt on sitten. Ja sitten kun on sopivasti tuota tummuutta, niin mä ehkä laitan vähän tätä valkoista simmeriä vielä tuohon sisänurkkaan. Ja pikkusen tähän violetin päällekin, että se niinku vaihtuu tuolla lailla liukuvasti tuo väri. Sitten mä laitan tuonne silmän alle vielä. Mä laitan vaikka tuota samaa violettia. Niin vähän tuonne alarajalle myöskin. Toivottavasti tämä nyt ei ole ihan samanlainen kuin se violetti, minkä mä oon jo tehnyt. Mä en ole oikein niin kuin tosiaan värien ystävä. Ja vielä vahvistan tuota tummaa rajausta, koska siihen meni vähän tuota luomiväriä nyt päälle. Että se näkyy tuolta kuitenkin hyvin. Ja alle aina vähän räpisöö nuota, kun tekee tummaa silmämeikkiä, mutta ihan puuteri siveltimellä kevyesti huiskaisen ne pois. Noin, nyt on ainakin kimallusta ehkä tarpeeksi. Voisin ottaa tuonkin jo pois. Hiuksiin mä ehkä laitan vaan sitten muutaman laineen, mutta. Olkoon nyt vielä näin. Sitten mä laitan tosiaan tätä Big and Daring ripsaria ja tää oli tää sininen sävy nimeltä Navy. Ja ripsillä ei tosiaan näytä hirveästi siniseltä. Mutta ehkä siinä on vähän sellaista sinertävyyttä. Sitten mä aina odotan hetken, että tuo ripsari vähän kuivahtaa ja sitten vaan sormilla näin taittelen sitä vähän ylöspäin. Kun se on vielä vähän niin kuin kosteaa, niin ei tarvi ripsien taivuttimia ja näin saa mun mielestä luonnollisemman näköiset, että ei tule mitään niin kuin kulmia sitten ripsiin. Sitten mulla olisi vielä pari kimallusripsaria. Nämä on Avonin Color Trend-sarjaa, kultainen ja hopea ripsari. Ja tätä mä ajattelin, että tää voisi olla kiva tuota yksistäänkin ripsarina tai sitten kulmakarvoihin. Mä voisin sitä vähän kokeilla kulmakarvoihin, että miltä se näyttää. Joo, mä laitan nyt tähän toiseen, niin sitten tulee vähän tuollaista graniitin tai grafiitiharmaata. Niin se sopii kyllä tähän mun violetin meikin kanssa ihan hyvin. Laitan toiseenkin vielä. Ja nyt on siis huipputrendikkäät, jos on niin kuin glitteriä ja kimallusta kulmakarvoissa. Ja ne voi olla myöskin melkein minkä väriset vaan, varsinkin juhlameikissä. Että mäkin olisin voinut laittaa ihan vaikka violetit nyt, mutta mä laitoin nyt nämä. Ja sitten tätä kultamaskaraa mä laitan ihan tuohon ripsien kärkiin. Niin se voi sieltä sitten aina pilkahtaa, kun valo osuu silmään. En tiedä näkyykö se nyt kamerassa, mutta livenä näkyy. Ja tässä on aika pientä kuitenkin tää kimallus, että hyvin on soveltuva ripsiin. Sitten olisi vielä huulet ja mä laitan nyt punaiset, koska on pikkujoulu. Niin mä rajaan ensin tällaisella kynällä. Tää on True Red
Avonin glimmerstick. Ja ei tarvitse terottaa. Täältä tulee pyörittämällä lisää tätä väriä. Ja sitten mulla on Avonin tällainen uutuus. Tää on ihan mattainen huulipuna. Ja tää sävy on Red Supreme. Ja mun mielestä on aina ihan ihana kiva sellainen kontrasti, kun on kimallusta ja mattaista. Ja nyt, koska meillä on kimallusta todellakin, niin laitetaan huulille vähän tällaista mattaisempaa. Ja en oo ennen tätä kokeillut. Tää on nyt ihan vasta tulossa noissa tulevissa kampanjoissa. Todella pehmonen. Ja liukuu tosi hyvin niin kuin huulille. Tää on kyllä tosi niin kuin, ihan niin kuin samettipintainen tuntuu tää pinta. Ja näyttääkin kyllä tosi kivan mattaiselta. Mutta tosi tosi pehmeän tuntunen huulilla. Ja mä en muista nyt oliko tää... Olisiko tää ollut ykköskuvastossa jo, että tästä sai niitä näytteitä ainakin ostettua, niitä mini. Ja mulla oli tosiaan tää sävy Red Supreme. Ja näitä sävyjä oli paljon eri sävyjä, eli kannattaa todellakin kokeilla. Myöskin arki meikkiin joku sellainen ihana sellainen marjaisa tai sellainen nude, niin sopii melkein kaikille, että kannattaa ainakin kokeilla tätä punaa, että on kyllä tosi kivan tuntune. Ja mulla sopii mun mielestä tähän meikkiin tää nyt ihan kivasti. Ja sitten vaan hiukset rullalle ja menoksi. Mulla on tällainen ihan melkein tavallinen paita. Tässä on vähän pitsiä, mutta muuten ihan tällainen tavallinen paita. Ja hajuvesivaihtoehtoja mulla on tähän mun pikkujoulun. Nämä kaksi, eli La Clavie ja sitten tää Fergien Party. Ja oisko se nyt sitten... Se on tää Party, koska mulla on tänään bileet. Ja mä laitan hajuvettä yleensä tähän niin kun ranteisiin ja sitten voi korvan taakse vähän laittaa, mutta... Joskus suihkautan myöskin vähän hiuksia, että sitten kun ne heiluu, niin sieltä tulee sitä tuoksua. Mutta tää on kyllä aivan ihana pikkujoulutuoksu myöskin. Ja kiitos taas, jos jaksoitte katsoa näin superpitkän videon ja nähdään taas seuraavassa videossa. Heippa!